noudusta perunapeltoa tai... Ei sun tarvitse katsoa jännittää mua tuolla yhtä. Eihän mäkään jännitä sua. Mä sä tsekat noita turvakaaria. Sun 2010 ilmestynyt esikoisromaani on jo nyt osa suomalaista lapsuuden kuvauksen traditiota. Sä oot ohjannut aiheesta elokuvan tämän teoksen pohjalta. Miltä tuntuu? No, mä oon hyvin onnellinen, että mä oon saanut tämän tarinan itse tuoda niin kuin siihen muotoon, oikeastaan siihen välineeseen, mikä mulla on taiteessa ja omassa ammatissani muotoutunut kaikkein lähimmäksi, eli elokuvaksi. Ja erityisen onnellinen mä oon siitä, että mä oon saanut tehdä sen hyvien pitkäaikaisten työkavereiden kanssa ja loistavien uusien lahjakkuuksien kanssa. Millaista on tehdä kirjasta elokuva? Tässä tietenkin tämä on mun oma tarina ja se on niinku minussa tuo tarina ja kirjan tapahtumat on tietenkin kirjan runko ja kaikki, niin se on mulle hyvin tuttu, että mä pystyn omasta mielestäni pystyn suhteellisen kivuttomasti, en mä tiedä, mä en koskaan tehnyt kokonaista elokuvakäsikirjoitusta, niin miten kivuliasta se yleensä on, mutta toi ei ollut kauhean vaikea olta tuntuva tehtävä mulle. Kalaa vai vetteen? Älä pelkää, ei sinun tarvitse tulla näin syvälle. En mä laittaa, mua raivituttaa. Häh? Mua raivituttaa! Miten luonnehtisit itseäsi ohjaajana? Mä koen, että mä ainakin pyrin antamaan ihmisille paljon tilaa ilmaista itseensä ja toteuttaa sitä taitoa, mikä heille on ikään kuin muotoutunut kaikkein tärkeimmäksi osa-alueeksi elokuvan tekemisessä. En tiedä, toivottavasti se on näin. Sanoitkin, että Tumman veden päällä on oma elämä kerrallinen tarina. Mistä sait rohkeutta ammentaa omasta elämästä? No sen asian tärkeys menee niin kuin oman egon edelle tai semmoisen. Ei mulla ole siellä tavallaan egoa, että mulla olisi tarvetta pönkittää itseäni millään toisella todellisuudella, ikään kuin mä saan tehdä sitä ammatissani ja käyttää ikään kuin mun kokemuksia myös hyväksi tietenkin. Tai eihän mä täällä niinku rallia ja Tuoma jäärataa koittanut ja lätkää mä pelaan ja enduroa on aina paljon. Mä en oo ajanut mun polkuautolla enää nyt, kun on talon. No hyvä. Tarinan tärkeys on siinä ja tarpeellisuus on siinä, että perheväkivallasta on pakko puhua ja lapsen asemaa ei voi koskaan niin kuin puolustaa tarpeeksi. Mä olisin ehkä epärehellinen ja tekisin väärin lapsia kohtaan, jos mä puhuis tästä. Voiko puhua jollain tasolla kutsumuksesta? No, ehkä se siltä vaikuttaa, mutta kaipa se sitä voi ollakin. Kyllä mä oon hyvinkin kiinnostunut lasten ja nuorten hyvinvoinnista ja siitä, että heitä kohdellaan oikeudenmukaisesti. Sun lapsuudesta on kuitenkin jo vierähtänyt muutaman vuosin. Miten sait eläydyttyä niin hyvin siihen lapsen näkökulmaan? Kyllä, jotkut asiat tietenkin on hyvinkin kirkkaassa muistissa. Ja sitten tietenkin, kun rupeaa kirjoittamaan tarinaa, sitä pakko eläytyä kaikkiin roolihahmoihin mahdollisimman syvälle ja miettiä niitä asioita juurta jaksaen ja sitten antaa tunteen ikään kuin viedä ja koittaa pitää se kontrolli ikään kuin niiden hahmojen elämän sisällä, että se ei lähde pursuilemaan siitä mihinkään muuhun, mikä sitten ei välttämättä ole se henkilö enää. Eli lapsen maailma, täytyy pysyä lapsen maailmana ja ohjaaja pyrkii
pyrkii tietenkin luomaan sen elokuvan fragmenteista semmoiseen muotoon, että se tuntuu ja vaikuttaa jossakin, että se on nyt tuossa muodossa, mikä se on, niin mä oon tyytyväinen siihen. Vieläkö se jaksaa tämän taitavan fragmentoinnin jälkeen koskettaa sitä pientä poikaa sinussa? No, nyt se on niin liian lähellä, että varmaan pitää joskus katsoa se sitten myöhemmin, jos se sitten koskettaa sitä. Tehdään sillä lailla, että mennään mun hotellille ja syödään siinä raflassa. Se on hyvä ruoka. Joo. Mikä on rafla? No siellä saa safka. Kundi, sun pitää opetella Bamlan stadiin. Eiks niin? Elämä ei ole idyllia ja jokaisella meillä on kolhumme. Tumman veden päällä on kuitenkin myös riemastuttava tarina. Mikä tuo siihen riemua ja kepeyttä? No kyllä mä sanoisin, että siinä on se lasten, se näkemys lapsen silmin. Että lapsi ei sillä tavalla ihan hirmusti ton ikäinen lapsi niin kuin ajattele tulevaa, joka voi olla ahdistavaa. Että pitää suorittaa jotakin, vaan lapsen maailma on siinä paikassa kaikkein olennaisin, että mikä se on nyt. Ja sitten semmoisen meidän oikeastaan aikuisten pitäisi kaikkien pyrkiä, että aina ainakin joskus tasaisen väliajan pysähtyy ja katsoo, että missä mä oon. Ja toi riemu tai lämpö, mikä sinne tulee, niin siinä on tietenkin kyllä se niiden lasten silmistä lähtee ja kasvoista ja niistä ihmisistä, jotka tässä tarinassa on niin kuin näitä henkilöitä, jotka pitävät huolta lasten hyvinvoinnista ja siitä rakkauden ikään kuin kipinästä toivosta semmoisesta. Suvioma ja Marilyn Monroe ja isä sen sisko. Ei, meidän pitää lähteä. Kato, mummo on varppina ottanut jo puoli tuntia. Se on kaikki vaatteet päällä. Mitä teillä täällä on? Sä olit käsikirjoittaja, ohjaaja ja lisäksi sulla oli sivurooli. Mikä näistä rooleista oli mieluisin? Jokainen osa-alue on hyvin kiehtova ja vaativa. Kaikki vähän eri lailla tietenkin, että ohjaaja näkee sen kokonaisuuden ja käsikirjoittaja myöskin yrittää nähdä se kokonaisuuden ja näyttelijä tietenkin laittaa sen kirjoitetun tekstin ikään kuin lihaksi. Mikä sai sut valitsemaan itsesi näyttelemään tätä isää? No mä olin varmaan se niin kuin, järkevin vaihtoehto tai jotenkin niin luonnollisin vaihtoehto siihen, että turha lähtee niinku miettimään päänsä puhki, kun se näyttelijä nyt on sattu olemaan siinä ja tulee ihan hyvin toimeen sen kanssa. Niin, kyllä. Välistä. Joo. Pääsit näyttelemään positiivista hahmoa. No, joo, sehän on suht positiivinen. Joo. En sano, että se on just mun isä, mutta siinä on jotakin semmoisia piirteitä. Kunnolla siellä ja ajan varovasti. Oite. 3 päivää. Mä oon tosi vaikuttunut tosta Peter Frantzenin rohkeudesta kyllä. Kaiken kaikkiaan tässä koko teoksessa. Todella puhuttelevaa. Kyllä nämä työt on mulle aina semmosia henkisiä matkoja. Onko kaikkensa antanut olo, kun on käynyt henkisellä matkalla? On ihan sillä tavalla puhtaasti ja sillä tavalla on semmoinen. On kova juttu kyllä. Miten se asetti itsensä tommoseen paikkaan? Tulepa pikkunen jutellaan. Ei ole sille mitään sanomista kännissä. Tiedät itekin se. Ei nyt aleta tästä vänkkäämään. Ja? Tällä elokuvan isähahmolla on radikaalisti 2 eri puolta. Toisessa kohtauksessa hän ojentaa lahjan ja toisessa kohtauksessa hän lyö. Mitä ajatuksia se sussa herättää? Sitä, että Suomessa on noin 300 000 lasta, jotka kärsii alkoholin ja päihteiden kielteisistä seurauksista. Tänä päivänä ja
se tieto tekee tästä vähän raskaan koko tästä aiheesta. Mä näin tämän elokuvan itse asiassa nyt ensimmäistä kertaa. Mä jo tehdessä mä oon ollut koko ajan tosi vaikuttunut tuosta Peter Franzénin rohkeudesta tuoda tämä kaikki näin kauniilla tavalla, upealla tavalla julkiseksi. Tämmöinen julkinen psykodraama. Niin nyt kun mä näin tämän elokuvan, niin on kyllä hämmentävää rohkeutta. Kyllä. Kaikesta voi selvitä. Älähän sitä tartsani kytkää jonnekin tälleen. Nyt alkoi uimakoulu.